Ole hyvä, Estradion sinun. Pelinähän on tietenkin mikä? Hitman Blood Money on pelinä. Ja eiköhän me vaan aloitella aika suorilta. Sen verran sanon kategoriasta ihan ensinnä, että pelataan vaikeimmalla vaikeustasolla ja tähdetään siihen, että saatais paras mahdollinen arvosana jokaisesta tehtävästä, mutta ei puhuta siitä, jos ei saada. Ja tutoriaali skipataan tässä, koska kukaan ei tykkää tämän pelin tutoriaalissa. Se on ihan aivan kamala, ei opeta yhtään mitään ja on hirvittävän pitkä. Ja kukaan ei koskaan mulle valittanut siitä, että miksi tämä skipataan. Haluan tehdä sen niin kovasti. Joten se on ollut perinne, että se skipataan aina. Ja niin tehdään tänäänkin. Ok. Eli ennen kuin lähden, niin valitsen aseeni ja sitten latausruudun jälkeen käynnistetään kello. Ostelen tästä parit perusvälineet noin. Ja ajan voi aloittaa oikeastaan koska vaan tästä kohtaa eteenpäin. Näin. Eli Hitman Blood Money on peli, jossa tönitään ihmisiä, ne kuolee ja se on hauskaa. Tässä on ensimmäinen kaveri, jota tönitään ja se tulee toivon mukaan kuolemaan siihen tönäsyyn. Elikkä pudotin tuossa kolikon olessani sisätiloissa ja se näki minut siellä sisätiloissa. Ja mä en saa olla siellä, joten se ottaa nytten elämän tehtäväkseen kertoa mulle, että hei, ala painua, et saa olla täällä. Ja seuraa minua sitten vaikka maailman tappiin. Tuossa. No, tämä alkaa hyvin. Katsotaan, miten tässä käy. Tää voi olla, että tää menee nyt aivan täysin reisille tämä eka tehtävä heti alkuunsa, koska tuon vartijan ei pitänyt minua nähdä. Hän päättikin ottaa vähän erikoisemman reitin. Hän on vähän niinku tämä kaveri tässä näin. Hän vieläkin seuraa minua. Eli mulla on täällä yksi ylimääräinen vartija nyt tän seuraa minua tänne huoneeseen. Katsotaan, miten sen kanssa käy. Voi olla, että aloitan tämän tehtävän alusta riippuen siitä, miten tässä käy. Okei. Moi. Näkyillään. Sitten olisi vielä toinen kaveri siltä, niin. Noi, oli kiva tuntea. Ja ei näköjään se vartija seurannutkaan minua. Luovuttiin johonkin matkan varrelle. Näin, elikkä tehtävänä tässä oli tosiaan nämä kaksi kaveria tappaa ja heille molemmille nyt sattui tämmönen traaginen onnettomuus. Samalta parvekkeelta. 10 sekuntia eroa toisistaan. Ja sen jälkeen voidaan vaan rauhassa mennä tuonne exitille. Varastaa heidän lentokone vielä. Kaiken hyvän lisäksi. Mutta juu. Se paras arvosana, mihin tässä tähdetään Blood Moneyssa. Se on vähän kyseenalainen, että miten se on suunniteltu alkujaan. Siinä on pari pikku, sanoisin ehkä bugia, jotka tekee tästä minun mielestä erittäin hauskan pelin pelata. Eli jos tästä nyt nopeasti selitän, niin ei saada tappaa ketään muuta kuin kohteet, ei saa olla yhtään todistajia ja yhtään ruumiita ei saa löytyä. Ja sitten tietty onnettomuudet on poikkeuksia niistä. Niistä puhutaan varmaan jossain kohtaa myöhemmin. Ja mikä tässä pelissä on kaikista omituisinta on, että täällä on tämmönen Coerce Blown, mikä tarkoittaa, että jos mä oon valeasussa, niin kukaan ei saa tajuta, että hei, se on valeasussa. Ongelma tässä on se, että mun oma puku ei ole valeasu. Joten jos minua ammutaan ja mä oon puvussa, niin all is good. Mutta näin, siitä eka tehtävä. Sitten siirrytään oopperan harjoituksiin. Täälläkin kaksi kohdetta. Ensimmäinen asia, mikä me tehdään, me keskeytetään harjoitukset heittämällä tommonen neula tonne lavan tuntumaan. Katsotaan, toimiko se. Käännyppäs ympäri näyttelijä. Näyttelijä ei käänny ympäri, tai silleen tää neula pikkusen vikapaikkaa. Pointtina siis, että tämä joku huomaa, että hei, lavalla tai lavandessa on jonkinnäköinen neula, joka ei sinne kuulu. Ja sen jälkeen tämä kohde täällä kääntyy ympäri ja palaa takaisin huoneeseen. Noin, sieltä kääntyy ympäri. Jatketaan mekin eteenpäin. Kellarissa tietenkään ei saada olla. Ja kaikki, jotka täällä huomaa mut, tulee sanomaan, että hei, menetkö pois.
siellä joku random työmies. Se luovuttaa kohtuullisen pian. Ei ole ihan niin sinnikäs kuin se kaveri edellisestä tehtävästä. Niin katsotaanpas, miten tässä käy. Tämä on... näyttelijän huone. Ai että, sehän meni kauniisti. Kuten sanoin, että niitä on ihmisiä. Pidettiin sitä vielä yllä hetken aikaa. Tosiaan tuossa huoneessa on jonkinnäköistä pikkubugia. Eli jos tuonne huoneeseen astuu just oikein ja tuo näyttelijä reagoi just oikein, niin se pystyy vaan tönäsemään tuosta seinän läpi. Voidaan olla melko varmoja, että se ruumista ei koskaan löydetty. Ai et, on kyllä tyytyväinen, että tuo onnistuu. Tuo ei ole nimittäin asia, mikä onnistuu ihan joka kerta. Joo. Tämä kaveri nyt huomasi, että mä tulin kellarista pois, niin hän ottaa vähän takaisin ja kertoo mulle 2 kertaa, että et saa olla kellarissa. Näin, sitten me räjähdemme, pistetään se tähän kasvin päälle. Ja koska se on kasvin päällä, niin kaikki vartijat, jotka reagoivat siihen räjäykseen, menee tutkimaan asiaa. Ne juoksekin yläkertaan, koska se oli tuolla niin lähellä katon rajaa. Noin, odotellaan vielä, että tämä kaveri tästä menee pois. Sitten mennään sanomaan tervehdys tälle toiselle kohteelle. Esitellään kuristuslankaa sille, niin se panikoi. Oho. Ei mennyt niinku piti. Aha. Kuten sanoin, jos kaikki ei mene ihan putkeen, niin ei puhuta siitä. Kaikki hyvin. No, ette nähneet, mitä siinä luki. Mitä tuossa piti tapahtua, niin sen kaverin piti jatkaa juoksemista eteenpäin, mutta mä pikkusen liian nopeasti läksin hänen peräänsä, niin päätti kääntyä ympäri. Se on tekoälyn pieniä helmiä, miten reagoi täysin epäoleellisen olosiin asioihin joskus. Ei se mitään. No niin, päivitetään vähän varusteita. Okei. Tuosta pari kertaa ammutaan, niin säikäytetään tuossa kaveri, joka seisoo ylempänä. Joo, hän lähti juoksemaan tuonne päin. Hänenkin reaktio on vähän satunnainen. Jos hän juoksisi tänne päin, mihin minä juoksen, niin sitten vaan todennäköisesti restarttaisin tämän tehtävän. Mutta tuo miina, minkä heitin, niin se houkuttelee tämän rakennuksen koko henkilökunnan ulos tuolta. No ja ne kaikki avaa mulle myöskin ovet oikein mukavasti, niin pääsen sisään ilman mitään avainkortteja. Ja pääsen pelastamaan täältä näin. Tämmöisen kaverin. Tässä tehtävässä siis tavoitteena pelastaa tämä agentti. Me annetaan sille jonkun näköinen seerumi, joka saa sen vaikuttamaan kuolelta, ja sitten pelastetaan se lopussa. Ja sillä välin, kun häntä rahataan ruumishuoneelle, niin käydään tappamassa 3 muuta kohdetta. Niistä vain yksi on pakollinen, mutta meillä on aikaa. Kyllähän me nyt käydään ne kaikki 3 nappaamassa sieltä. Näin. Tämä on mahtavaa, että tämä on reilu minuutin mittainen välivideo, jota ei voi skipata. Se on ainut koko pelissä. A sudden shift in the delicate power balance of the New York families. 2 low-level contracts just came in. In addition to your primary target, 2 members of the same group are currently staying at the facility. Terminating either will result in a $50,000 bonus per head. It's entirely up to you. Understood. Joo, kyllähän me noin 50 tonnia per naama käydään hakemassa. Ihan niin kuin tässä rahalla mitään tekisi, mutta ihan vaikka muodon vuoksi. Näin, tuo välivideo kun alkaa, niin tää on käytännössä ajastimella lopputehtävä. Okei, elikkä mennään takaisin sisään samasta ovesta. Iltaa vartija. Ja hänkin oikein mukavasti avaa mulle tän lukitun oven. Ja toimii nyt tämmösenä doorstopperina mulle. Eli kun mä myöhemmin haluan poistua tätä kautta, niin se ovi on edelleenkin auki. Plus että tietty valeasu. Se on tietty plussaa. Sitten alkaa sattua vahinkoja. Siitä ensimmäinen kohde. Pitää hetki odottaa oikeita hetkiä. Näin.
tämä ruumis tullaan löytämään, mutta koska se oli onnettomuus, niin ei väliä, ei haittaa arvosanaan. Sama juttu tälle kaverille. Tämäkin ruumis löydetään, mutta tämä traagisesti hukkui, niin ei haittaa mitään. Eivät ole kauhean hyviä uimareita tässä pelissä. Ja kolmas kohde. Hänelle ei saatu onnettomuutta, ellei nyt tätä kaunista animaatiota lasketa. Noin, joinkin. Mutta tuohon huoneeseen ei kukaan mene, niin ruumistakaan ei koskaan löydetä. Noin. Ja sitten puku pitää vielä vaihtaa päälle. Yksi vaatimuksista, että saa parhaan arvosena, on tosiaan, että kun poistut tehtävästä, niin sulla on kaikki tavarat mukana, tai kaikki custom-tavarat mukana, mitä sulla oli, kun sä tulit. Eli puku ja pistooli ja... No, mulla jossain kohtaa ehkä jonkinnäköinen konepistoolikin. Noin, sitten kato taas, mikä on tilanne ruumishuoneella. Katso sinä kolikkoa, herra. Älä katso minua. Äläkä katso tätä ruumista, joka nousee kohta ylös. Tai voit sinä sitä ruumista katsoa. Ei se tunnu kiinnostavan kuitenkaan. Joo. Näin. Ja se oli yksi pidemmistä tehtävistä tässä pelissä, lähinnä sen takia, että koko homma on niin pitkälti ajastimella. Ja tämä on sitten yksi lyhyemmistä tehtävistä. Eli toisin sanoen, minä tuun varmaan pelaamaan tämän noin 7 kertaa, kun epäonnistun ekalla. Anyway! Eli tässä on se SMG hiljaisesti ammun lattiaa tässä matkalla rakennukseen, joka saa kaikki vartijat täältä näin juoksemaan ulos katsomaan, että mitä tapahtui. Samalla kohde juoksee omaan komeroonsa turvaan. Ja nyt sekin haluaa kertoa minulle, että hei, et saa olla täällä, menetkö pois? Sen sijaan, että menen pois, niin menenkin hänen uima-altaalle ja heitän kolikon tuonne kattoon. Ja oho, näin. Aika klassinen Hitman-hetki. Ja varasin hänen vaimolta tuossa mikrofilmin kaulakorusta. Sivuseikka. Joo, ja nyt tuli lisää joukkoja. Hyvää työtä, jätkät. Sitten toivotaan, että en kuole tässä matkalla ulos. Otin muuten tosi paljon vahinkoa. Älkää ampuko liikaa, joko. Ei ollut lähelläkään. Näin, ja Santa Sassin, kuten sanoin. Ei ole covers blownia, koska ei ollut valeasua. Eikä ole todistajia, koska kukaan ei oikeasti nähnyt, että mä tein mitään. Ne vaan näki, että mä olin jossain alueella, jossa ei saisi olla, mutta se ei ole rikos tässä pelissä, joten ei voi olla todistajia. Ne suuttu joka tapauksessa, mutta se ei ole oleellista. He ei voi todistaa minua vastaan. Hello 47. The American Secretary of the Interior is being targeted for assassination at today's... Okei, tässä tapahtuu paljon tosi nopeasti. Okei, eli ensin mä heitän kolikon seinään, että mun takana olevat ihmiset kattoo hetken aikaa pois. Sitten mä ammun lattiaa, että tämä lähetti tässä näin lähtee juoksemaan karkuun. Muuten hän ottaisi tosi pitkän reitin ja se on jokseenkin satunnaista, että mistä kautta hän kulkee. Sen jälkeen mä näytän mun kuristuslankaa ensimmäiselle kohteelle, joka on tuo lintu tuolla. Noin. Ja sitten mä kuikkaan tästä... kirjakaupan avaimenreiästä noin, jolloin naapuritalon vartija tulee tutkimaan asiaa ja päästään mut sisään suoraan. Täällä mua ei kiinnosta, että ihmiset näkee mut, koska mä voin vaan mennä tänne parvekkeelle ja jostain sitä tekoäly ei osaa seurata mua tänne parvekkeelle. Plus, että kun tämä lähetti tulee paikalle, niin tapahtuu tämmönen skriptittu hetki, jossa kaikki vaan kävelee tänne omille paikoilleen. Ajoitus oli pikkusen huono, elikkä lähetti näki mut. Se ei ollut tarkoitus. Saisinko? Noin. Missäs meidän toinen kohde muuten on? Hänen pitäisi seurata mua tosta ovesta ihan koska tahansa oikeastaan. Okei. Okay. Menepäs pois. Noin. Yksi todistaja vähemmän. Toinen kohde jäi sitten tänne näin. Hei, tutko tänne, niin voin tappaa sut ilman, että kukaan löytää sun ruumista.
Kiitos. Ja sitten napataan vielä tästä tää laukku, joka on vapaaehtoinen. Mikä tää nyt on? Objektive. Suomen kieli on vaikeeta. No. Ja etuoven kautta ei kannata lähteä pois, koska se etuovella on ollut vartija. Ei hirveästi tykkäisi minusta. Noin. Sitten vielä yksi kohde piti tuossa kartalla tarkistaa, missä hän on. Se on 3 mahdollista paikkaa. Tällä kertaa täällä. Oletan, että kaikki menee tässä putkeen. Ajoitus on pikkusen erilainen kuin yleensä. Nyt sattuu olemaan näitä pieniä poikkeustilanteita. Ja etuovesta ei tosiaan näihin baareihin kannata mennä, koska en ole oikein pukeutunut. Aha. Kokki, olet nyt väärässä paikassa. Voitko siitä lähteä? Niin voin avata tän oven. Äläkä yhtään kattele olkasyli. Mä oon muuten erittäin hygieninen keittiö. Siinä on vessa samassa huoneessa. No ja siitä viimeinen kohde. Näin. Noin, sehän meni kohtuullisesti. Oikeastaan aina tykkään siitä, miten tässä pelissä kaikki ei ihan mene niin kuin pitäisi, mutta sitten pääsee improvisoimaan ja katsoo, että vieläköhän tämän tilanteen pystyisi pelastamaan. Ja tällä kertaa pystyi, mikä oli oikein mukavaa. Good to hear you. Hello 47. Your next assignment's in the Rocky Mountains. Senator Bingham is being blackmailed by pornography tycoon Londa. Okei. Heti alkuun mä vedän kolikon esiin ja kaikki katsoo kolikkoa. Ennen kaikkea tämä vartija täällä. Kaikki katsoo kolikkoa. Kukaan ei katso minne mä juoksen. Mennään tähän kulman taakse ja ammutaan porealtaista pohja pois, niin hups. Siinä oli ensimmäinen kohde. Hän tässä tupin onnettomuus. Oi, siinä muuten kaunis animaatio. Älä ammu itseasiassa tulla aseella. Näin, toinen kohde on jonkin verran kauempana, ei pysty ihan tälleen 10 sekuntiin tappamaan. Pitää ottaa parikin hissimatkaa. Tällä alueella me saadaan olla, mutta tästä ovesta eteenpäin pitäisi olla vippikutsu. Ei meillä semmoista ole, mutta eihän tästä kukaan kerkiä minua estääkään. Kovasti ne yrittää, mutta ei maha mitään. Olen jumatkalla. Taas mikä täällä on tilanne. Tää vähän vaihtelee. Okei. Okay. Joo, sinä voit rentoutua siinä. Miten vaan. Täällä on toinen kohde. Oh, koira ei nähnyt mitään. Tämän pelin tekoälyn hienouksia on, että koirat voi olla todistajia. Eli jos tuo koira, joka tuon kohteen vieressä oli niin olisi nähnyt minut. Kyllä sattui pahasti. Ja tuo koira olisi voinut olla todistaja ja olisi joutunut siinä tapauksessa ampumaan sen, mikä ei ollut aika surullista. Jonkin verran kyllä sattui tuossa. Oli hyvä sihti tällä vartijalla. Toivotaan, että pääsen loppuun asti. Tuossa tietoisesti juoksin tuota vartijaa päin. Niin, että hän yritti lyödä minua eikä ampua, tekee vähemmän pahinkoa. Ja ei sitten loppupeleissä tullutkaan. Ei sattunut kauhean pahasti. Muutama vartija vähän suuttu, mutta jälleen kerran. En nähnyt oikeasti yhtään mitään. Joku ehkä näki, että varastin jonkun videon sieltä, mutta sekään ei ole rikos, niin kaikki ok. Welcome to Mississippi 47. Okei. Okay. Tässä tehtävässä ollaan jokilaivalla. Meillä on 7 kohdetta, mikä on eniten koko pelissä. Siinä on sitten ensimmäinen. Moi. Sinne meni.
toinen on täällä käytävällä. Tässä on pari vaihtoehtoa, miten tää tapahtuu. Okei, hän kävelee tänne päin, joten lähdetään perään. Ja, box. Oho, tuo ei oo hyvä juttu. Mutta en aio välittää siitä, koska... haluan nähdä, saanko pelastettua tän. Tämä kaveri, joka ampuu minua, ei oikeesti nähnyt mitään, se vaan... en mä tiedä. Hän on jotenkin... oh, tämä kaveri myös. Okei, en voinut pelastaa. En pystynyt avaamaan kesken kiipeämisen inventaariota ja parantamaan, joten... oh, heidän... he purkivat aggressiotaan minun vähän liikaa. Ei se mitään, ei ollut pitkällä tehtävä. Kokeillaanpas uudestaan. En voi sanoa, että tuohon kohtaan olisin aikaisemmin kuollut. Mutta ei se mitään. Itse asiassa kokeillaan, saisinko tehtyä toisella tapaa tämän ensimmäisen tapon tässä näin. Ai että. Hän jäi nyt kyllä väärään paikkaan, mutta minä kokeilen silti, koska haluan. Mene pois. Kiitos. Kukaan ei ole nyt täällä. Ja tuosta kun ampuu... aha. Noin. Niin luoti menee kahden seinän läpi ja... jotenkin onnistuu osumaan kohdetta päähän. Tykkään kovasti tuosta pikkukikasta. Siinä on vaan se huono puoli, että jos ei tunne peliä, niin... se voi olla aika hämmentävä. Että mitä tuossa oikein tapahtui, miksi kohde kuoli. No niin, mutta nyt ollaan täällä paatin ylemmillä tasoilla. Täällä on suurin osa kohteita. Siinä on heistä yksi. Ei vielä puututa siihen. Mennään tätä kautta sisään. Täällä on... tässä tehtävässä on joitakin pieniä muuttujia. Noin. Mä piilotin sen ruumiin tuosta... ai mennytkään laidan yli. Ei se mitään. Ei se mitään, ei sitä kukaan löydä. Siinä oli yksi kaveri vieressä, mutta... hänkin panikoi sen verran, että ei huomaa mitään. Ja sitten palataan tämän kaverin luokse. Noin. Moi, tiedän en saisi olla täällä. Voitko tulla kertomaan minulle, että... aha, siinä on ruumis. Ups. Niin ja sitten hypättiin tuolta ylimmästä kerroksesta alimpaan exitille ja kaikki on ok. Mutta juu. Jälleen yksi asia tekoälystä. Tuo viimeinen kaveri tuossa noin teknisesti ottaen ehkä olisi nähnyt ruumiin tai kaksi. Mutta koska hänellä oli liian kiire sanoa mulle, että hei sä et saa olla täällä, niin hän ei pysynyt keskittymään siihen, että siinä on ruumis. Ja sitä ei teknisesti ottaen laskettu ja saalinta säästänyt. Hello 47. One more assignment from our Mississippi client. Margot LeBlanc has married the... no niin. Sitten saavutaan häihin. Tavoitteena tappaa sulhanen ja morsiamen isä. Kutsua meillä ei ole, mutta ei me ole semmoista tarvittu ennenkään. Tää on kyllä yksi mun suosikkitehtävistä tässä pelissä. Ihan jo sen takia, että tässä on useampi tapa lähestyä tätä rakennusta. Tällä kertaa päätän käyttää tätä vasemman puolesta ovea. Kolikko hämää tuolta yhtä vartijaa. Hän on kans tosi aggressiivinen. Ei tarvi edes muut niinku, nähdä minua tekemässä mitään, jos hän vaan näkee minut. Vaikka tuolla ulkopuolella. Niin hän hyökkää suoraan. Ei ajattele kahta kertaa. Suurin osa muista vartijoista sentään niin kuin varoittaa, että hei, menetkö pois, mutta ei tämä kaveri. Siitä. Joink! Tuo ääniefekti muuten tulee siitä, kun joku yrittää lyödä minua. Tuota kaveria kuristaessa, niin ruumissa linkoaa sellaisella vauhilla, että se lasketaan lyönniksi ja siinä voi ottaa vahinkoa. Jos se sattuu linkoamaan oikeaan suuntaan. Oikein kiva. Niin, tuolla vintillä laitoin tosiaan jälleen pommin tonne kattokruunun päälle. Eli kun tämä toinen kohde astuu takaisin rakennuksen sisään, niin mulla on yllätys valmiina. Koska jälleen kerran en saisi olla täällä toisessa kerroksessa.
Ja kun hän tulee ovesta sisään, hän näkee mut toisessa kerroksessa ja tulee kertomaan mulle, että mene pois. Ja siinä käy noin. Kauhea onnettomuus, räjähdys ei tietenkään liity asiaan mitenkään. Ei tarvi tutkia murhana. Pidän myös siitä, miten kaikki alkaa ampua haulikoilla tänne mun yleiseen suuntaan, jossa on tietysti mitä monta siviiliä vieressä. Noin. Sehän meni oikein kivasti. Welcome to Las Vegas, 40. Sitten tulee pelin pisin tehtävä, jota ikävä kyllä ei voi mitenkään nopeuttaa. Tässä on 3 kohdetta, mutta 2 heistä ei ole edes tässä kartalla, kun aloitetaan, vaan saapuvat sitten joskus. Jälkimmäinen heistä saapuu 5 minuutin kohdalla. Mutta voidaan käyttää se aika järjestelemällä. No se nyt ei ole ehkä kauhean onnettomuus. Näette sitten. Eli 1 miina laitetaan tuohon noin jemmaan. Sitten haetaan avain meidän omaan huoneeseen ja lähdetään ensimmäisen kohteen perään. Järjestetään tänne naisten vessaan hänelle ansa pudottamalla pistooli tuohon noin. Ja hän kun kävelee ohi ja huomaa, että hei, tuolla on pistooli, niin pakko mennä poimimaan se. Ja naisten vessassa ei kukaan käy, niin sinne on turvallista ruumis jättää. Noin, sieltä saapuu toinen kohde. Hällä nyt kestää vielä hetki. Ja niin tuntuu kestävän tällä ensimmäiselläkin. Tää on aika satunnaista, että miten kauan hänellä menee lähteä käymään vessassa. Olisi itse asiassa tosi kiva, jos lähtisi tulemaan tänne päin ihan vaikka just nyt. Mulla ei ihan loputtomasti aikaa ole tässä näin kuitenkaan. Noin, sieltä saapuu. Noin, huomas aseen. Noin, viedään häneltäkin vielä avain. Pitää piipattaa hänen huoneensa tässä kohtapuoliin, hakemassa 1 laukku. Siinä on toinen kohde. Ollaan vielä hyvin ajoissa. Ei mitään hätää. Sitten laitetaan toinen miina tänne jemmaan. Näin. Kutsutaan hissi. Tullaan käyttämään samaa hissiä kuin tämä kohdekin. Niin autetaan häntä, kutsutaan hissi vähän etuajassa. Hän on menossa 8. kerrokseen, me ei edes voida mennä 8. kerrokseen. Meillä ei ole oikeuksia sinne, mutta ei se mitään. Jaetaan hissi, niin mennään nyt näin. Ja silmät siihen kolikkoon. Ihan vaan, että hän ei lähde siellä 8. kerroksessa kävelemään karkuun. Kun mä lähdetään takaisin tänne ensimmäiseen kerrokseen. Ja oi, kauhea onnettomuus. En tiedä, mitä tapahtui. Tai ehkä tiedänkin, hän kompastui hississä. Ja koska hissi oli menossa alaspäin, niin hän putosi niin kauhean pitkän matkan. Niin, kauhean pitkä pudotus tosiaan, että ei maha mitään. Henki meni. Nyt vähän jännittää, miten tässä käy, koska tuossa siviili huomasi, että siellä on ruumis, joten nyt ne saattaa vähän vääntää tuota hissiä ylös alas, että kuka sen ruumiin sieltä nyt käy poimimassa. Joten pitää nyt vähän ehkä improvisoida, katsoa miten käy. Joo, tuo on jälleen ensimmäinen kerros, kun siellä on siviili tutkimassa asiaa. Katsotaan, miten käy. Sanon, että en aio resetoida tätä tehtävää. Ihan sama, mitä käy, koska tämä on pitkään enkä tykkää tästä. Käytetään ehkä tuota toista hissiä mieluummin varuilta. Mutta juu, tämä laukku siis haettiin sen ensimmäisen kohteen huoneesta. Sitten poimitaan meidän omasta huoneesta 1 räjähde lisää.
kaksi ei riitä, ei ole riittävän hiljasta. Sitten jemmataan tämä tuonne hissiin. Napataan toinen laukku matkaan. Noin, ja sitten palataan takaisin ensimmäiseen kerrokseen, ja toivon mukaan meillä on riittävästi aikaa tässä. Luulen, että pitäisi olla. Saattaa vähän tiukille mennä, mutta eiköhän tästä selvitä. Tämä laukku, joka mulla nyt on kädessä siis, lähtee mukaan ihan vaan siksi, että siellä on rahaa ja joku haluaa rahaa. Luulen, että meidän viimeinen kohde on justiinsa saapumassa ja se on hitusen huolestuttavaa, mutta ei anneta sen häiritä. Oi, että oli muuten aika bueno ajatus. Yhtään myöhemmin, jos olisin tullut paikalle, niin ei olisi varmaan onnistunut niin kuin pitäisi. Eikä välttämättä onnistu siltikään, koska tää on aika satunnainen tää viimeinen kohde. Ensimmäinen, mihin räjähtää, hämää kaikki vartijat sinne päin. Noin. Toinen miina räjähtää, tappaa kohteen, ja kolmas miina räjähtää, pitää huolen siitä, että vartijat edelleenkin pysyy poissa sieltä kohteen luota, eikä löydä ruumista. Se, että onnistuuko tuo, on aika sattumaa. Ja tällä kertaa onnistu, mikä on oikein kiva juttu. Jes, tää on se tehtävä, mistä eniten veikkaan aina, että ei tuu menemään putkeen. Mutta aina kiva, kun menee putkeen. Okei. Eteenpäin. Nyt on yksi pelin isoimmista tehtävistä. Täällä on 4 kohdetta. Kahdet eri juhlat menossa. Yläkerrassa on semmoset taivasteemaiset juhlat ja alakerrassa helvettiteemaiset juhlat. Tietenkään meitä ei ole kutsuttu minnekään niistä, mutta me nyt mennään ensin sinne taivaaseen. Kutsuja ei ole tarvittu ennenkään. Aivan, ja tosiaan ammuin tuossa taas vaihteeksi lattiaa hyvin äänekkäällä aseella, koska se on hiljasta ja hämää kaikki vartijat. Päästävät mut tänne hissiin ilman kutsua ja aseiden kanssa. Näin. Joo, täällä on. Kyllä. Kiitos tiedosta, vartija. Noin, piti saada hänet tänne hissiin, niin lainataan vähän vaatteita. Koska täällä ei tosiaan saisi olla, ja täällä on vähän ikävää. Tätä on vähän ikävä navigoida ilman mitään valeasua. Noin, sieltä löytyy meidän ensimmäinen kohde. Aion ampua häntä jalkaan tästä oven läpi. Aivan näillä näppäimillä. Noin. Ja hän sattuu tietämään maagisesti, että mistä se luoti tuli ja seuraa mua tänne huoneeseen. Se ei tiedä, että mä ammuin sitä, mutta se tietää, että täällä on ampuja. Noin. Terve. Sitten vaihdetaan taas vaatteita. Nää on niin paljon tyylikkäämmät. Noin. Sitten tämä vartija voi tästä väistää. Meidän toinen kohde on nimittäin täällä lavalla. Tuolla noin. Ja heti kun ovi menee kiinni, niin yritän ampua siitä läpi. Olis voinut mennä paremminkin. Sanotaanko näin? Olis voinut mennä aika paljon paremminkin. Nyt tuosta en pysty enää kyllä pelastamaan. Jonkin verran pitää yrittää, että jos minä voisin vaikka ampua sen kohteen sieltä jonnekin tuonne hissikuiluun ilman, että kukaan huomaa mitään ja sitten se olisi piilossa siellä. Mutta siinä kohtaa, kun joku menee ja avaa sen oven ja 10 muuta ihmistä näkee, mitä mä oon tekemässä, niin
se ei enää ole kauhean pelastettavissa oleva tilanne. Mutta joo, luodit ei tosiaan lennä aivan täysin suoraan, kun ne menee ovien läpi. Joten vaikka mielestäni mulla oli suht hyvä sihti tuossa, niin ei ollut. Ei riittänyt tällä kertaa. Osuin kuitenkin kohteeseen, koska lähti juoksemaan mua päin. Samalla tavalla kuin se ensimmäinen kohde, kun ammuin häntä oven läpi jalkaan. Juju. Tai otetaanpas uudestaan. Tuo neula tuossa tosiaan hämää tuolla huoneessa olevaa vartijaa, ettei hän kävele tänne päin ja kato, kun ammun tästä oven läpi. Noin. Eli kunhan siitä väistät, niin noin, ammutaan oven läpi taas. Ja tätä tietokonetta tosiaan täytyy käyttää. Se ei ole minun mielestä pakollinen osa tätä tehtävää, mutta se on taas näitä perinteisiä, että näin on aina tehty ja näin tullaan aina tekemään. Ja siihen jäit. Mikäs siinä? Kokeillaan uudestaan, jos olisi parempi sihti. No, nyt meni paremmin. Pari laukasta piti ampua, mutta osuin lopulta. Ja kukaan ei tietenkään huomaa, että lavalla on nyt kuollut ruumis. Se johtuu joko siitä, että hän lauloi niin huonosti, että kaikki on vain tyytyväisiä. Tai siitä, että kun mennään hissillä alaspäin, niin tuo yläkerran tekoäly menee pois päältä. Niin vaan ei vaan ehtinyt huomata sitä. Saatte valita itseään miellyttävän selityksen. No ja tässä asussa tosiaan on vapaa pääsy molempiin juhliin, minkä takia haluttiin tämä hakea. Täällä tosiaan kaksi muuta kohdetta. En tiedä missä toinen on, eikä se kohta löydy. Siinä on ensimmäinen. Okei, toinen on menossa lavalle päin. Elikkä kauhea onnettomuus tietenkin sattumassa. Pitää hetki odottaa, että hän astuu tuosta ovesta läpi ja menee lavalle, koska jos hän huomaa, että mä oon tässä lähistöllä, niin pää kääntyy ympäri ja sit siinä kestää taas kauhean kauan. No niin, älä välitä siitä. Vähän nappeja paineli. Tiedän mitä teen. No niin, ja sillä välin tää toinen kohde odottaa meitä täällä kidutuskammiossa. Hän haluaa haastaa meidät hirmuiseen kaksintaisteluun. Mut en mä oikein tykkää semmosista kaksintaisteluista, ne on vähän liian reiluja. Niin mä ammun häntä jalkaa, ja hän ei myöskään tiedä, että kuka ampui jalkaa, mutta tulee tutkimaan, että mistä se luoti tuli. Ja oho! Kuis siinä näin pääs käymään. Noin, hieno animaatio. Tosiaan, jos en heittäisi tai hämäisi häntä kolikolla ennen kuin menen tuonne huoneeseen, niin siellä olisi välivideo, hän juoksisi karkuun ja sit siinä kestäisi saa hirveän kauan, ainakin 10 sekuntia. Näin! Ja toinen kohde, eiköhän se kohta kärähdä. Sillä väli haetaan oma puku takaisin ja valmistaudutaan poistumaan. Noin, siellä kärähtää. Noin. Ja se meni aika kivasti. Ekalla yrityksellä. Sitten on viimeinen oikea tehtävä, mennään valkoiseen taloon. Tavoitteena tappaa täältä toinen salamurhaaja plus varapresidentti.
valkoisessa talossa on sen verran kovat turvajärjestelyt, että joudutaan käyttämään ensimmäiset tämmöiset 20 sekuntia hankkimaan valeasu. Noin. Valkoisen talon turvajärjestelyt on myöskin sen puolesta tosi hyvät, että niiden kamerajärjestelmä on yhden tämmöisen VHS-nahon varassa. Noin. Sitten aletaan valmistella täältä näitä tappoja. Ensimmäinen asia, mitä me tehdään, niin vaikka kamerat on tällä hetkellä alhaalla, kun mä varastin VHS:n, niin mä esittelen asettani tälle kameralle täällä. Noin. Mikä saa tällä käytävällä olleen vartijan vaan juoksemaan pois. Jälkeen mä esittelen kolikkoa tälle vartijalle, jotta mä voin tehdä näin. Tähän ei ole mitään muuta syytä paitsi se, että musta on hauskaa, että tuossa on tommonen reikä lattiassa ja siinä sattuu olemaan kaveri, jonka voi heittää sen siihen reikään, niin totta kai mä teen sen. Noin, sitten mennään pari räjähdettä tuohon ulkopuolelle. Ja pitäisi se toinen kohde tappaa seinän läpi räjähdyksillä. Katsotaan onnistuuko. Se on aika paljon hitaampaa lähteä oikeasti menemään tänne Oval Officeen asti. Eli olisi kiva, jos nyt osuisi. Tyypilliseen maratonin tapaan ei osunut. Ei se mitään. Sitten me vaan mennään sinne. Mut ensin tää varapresidentti pitää tästä näin odottaa. Hän tulee kohta tähän käytävään. Sieltä saapuu. Noin. Mene sinäkin sitä lattia läpi ja nyt tosiaan koira ikävä kyllä. Koira! Anteeksi, että joudun sinut tappamaan, koira, mutta näit liikaa. Se olisi voinut todistaa mua vastaan ja se ei nyt ikävä kyllä vaan on hyväksyttävää. Okei, elikkä joudutaan tekemään tämmönen pikku kiertotie tänne rakennuksen toiselle puolelle. Nykyinen valeasu ei enää riitä, mutta täällä onneksi sattuu olemaan nurkassa salaisen palvelun asu venailemassa. Ja tosiaan se syy, minkä takia tänne ei varsinkaan haluta tulla, on se, että heti kun mä astun tuonne toimistoon sisään, niin tulee välivideo, jota ei voi skipata, ja räjähdyksiä, ja taka-ajotilanne, ja muuta kivaa. Kaikkia hiljaista. Our similarities are irrelevant. We're practically brothers. You can't shoot me. I can do whatever I'm paid to. Periaatteessa vois ampua tuossa just kun tuo video loppuu, mutta ruumis löydetään ja se ei oo kauhean hyvä. Joten juostaan perään. Ja menin sitten tätä kautta. No, improvisoida. Normaalisti menisin ulkokautta ja kiipeisin sieltä taas katolle, mutta voin minä tätäkin kautta lähteä perään. Eihän se nyt sen kummempi reittivalinta ole. Siellä on kohde. Oi, ammuin ohi. Noin. Oli hirvittävä kaksintaistelu tässäkin. Nää tämmöset pomotappelut Hitmanissa aika jännittäviä. Kestävät kauhean kauan ja yleensä tiukkoja tilanteita niin kuin tuossakin. Meni kuitenkin 2 luotia siihen.
Mutta joka tapauksessa saatiin molemmat kohteet hengiltä. Kukaan ei tällä hetkellä ammu minua. Joten voidaan olettaa, että kaikki meni hyvin. Vaan pitää lähteä etuoven kautta ulos, tai lähinnä vessan kautta ulos. Pitää käydä hakemassa oma puku sieltä. Se on vielä jemmassa. Näin. Ja se oli viimeinen oikea tehtävä. Nyt on vielä aivan viimeinen epilogin tapainen. Siinä ei kauhean kauan mene. Eli ollaan omissa hautajaisissa, mutta noustaan ylös. Ja tässä mä annan näitten ampua mun hengiltä tarkoituksella, koska se antaa mulle loputtomat ammukset ja mulla on hetki aikaa saada 3 pääosumaa, joka antaa mulle niinku 1 hitpointin lisää, että mä voin selvitä pikkuhetken lisää. Ja tässä tehtävässä on semmonen hauska juttu, että koirat on todistajia ja niin on pyörätuolitkin. Eli tämä yksi kaveri pyörätuolissa, niin haluan tappaa sen pyörätuolin, ettei se pyörätuoli toimi todistajana. Ja pyörätuolia ei voi ampua, mutta täällä on portaita. Oi, että kun meni kivasti. Sitten täältä pitäisi pari vartijaa tulla. Nyt pitää olla varovainen, koska tosiaan jos ampuvat mua yhdenkin kerran, niin se on sit siinä. Onneksi meni putkeen. Joo, sitten voisi olla ajan kanssa valmiina pikkuhiljaa. Tässä on 2 kaveria vielä, jotka ammun. Heti kun molemmat on kuolleita, niin aika loppuu siihen. Minkäs takia pappi on tulossa takaisin? Hei vaan! Mielenkiintoinen ratkaisu. Tiesitte, siellä on murhaaja. Tämä reporteri sentään ymmärtää, että kannattaa ehkä pysyä poissa. Noin, ja siihen loppui aika. Näin! Se oli Hitman Blood Money. Toivon mukaan meni suurin piirtein arvion mukaan. Kyllähän se meni, 45-59. Oi, no niin, sehän meni mukavasti. Kerkesin tyriä siinä pari tehtävää sopivasti, niin päästiin lähemmäs arviota. Kyllä. Mutta joo, toivottavasti tykkäsit. Tää on mun mielestä oikein hauska peli. Varsin kun sitä ei ota turhan vakavasti, vaan vähän tolleen käyttää muutaman sekunnin sieltä täältä kaikkeen pieneenkin vaan. Heittelee vartijoita seinien läpi ynnä muuta. Kiitoksia tosi paljon, Kotti. Nyt saatiin tosiaan taas nauttia Hitmanista. Ja sittenhän onkin valitettavasti, mutta myös onneksi viimeisen pelin vuoro. Pienen tauon jälkeen Super Mario Sunshine All Stars-versio luvassa, eli vasta hiljan julkaistu Switch-porttaus. Haluatko Kotti vielä sanoa jotain tähän loppuun vai lähdetäänkö tauolle ja lenkille? Voidaan me lähteä lenkille. En mä usko, että mulla on tähän enää lisättävää. Lähdetään lenkille. Kiitoksia paljon. Kiitoksia.